Niin, hyvä yleisö, tervetuloa Maskiviikolle ja Puhallinorkesteri Pielistä kuuntelemaan näin ensimmäiseen pihasoittoon. Nämä ensimmäisen perjantain päiväsoitot ja nämä muut niin hoidetaan pieksalaisin omin voimin. Nuorisopuoliorkesterin All Stars-kokoonpano esiintyi jo tuolla Dimitralla rajasoitossa kello 12 Jouni Auramon johdolla ja nyt siis puoliorkesterin Pielinen. Ensimmäinen kappale oli Fete Triumphal. Se oli Vadotin sävellys, joka on semmoista hyvin perinteistä puoliorkesterin musiikkia. Seuraavaksi mennään 2 kappaleen ajaksi tuonne Espanjan lämpöön. Toivottavasti se saavuttaisi tämän Lieksankin mahdollisimman pian. Espanjan Kani on seuraava kappale. Thank you.